What's your story of progress? Vlogmas-päivä 2. Joulukalenterin luukku aukeaa. Missä on numero 2? Mä oon nyt käynyt niin sattumaisin sopivasti, niin hyvin käynyt, että mulla on nyt tuon Foodin joulukalenterin, josta siis tänään tuli tällainen lisäksi saapunut keskuuteemme. Tällainen aivan uskomattoman upea vegaaninen truffle adventti joulukalenteri. Eli siitä on jo 2 luukkuun saanut avata. No ja syöty tämän päivän suklaa on syöty. Voitteko uskoa, kuinka upea tämä kalenteri on? En mäkään. No vain. Yeah. Alright. Makustellaan vähän tätä tämän päivän kalenteriherkkuu. Itse asiassa semmonen juttu tälle päivälle, tähän päivän videolle. Mä sain tämän kalenterin mun ihanalta pikkusiskolta. Kiitos. Niin hän oli siis eilen täällä kylässä. Ja me sillä aikaa kuvattiin semmoinen hauska. Me kuvattiin sellainen hauska video eilen sillä aikaa, kun mun sisko Kerttu oli täällä vierailulla. Niin se on tämän päivän luku. Saatte nähdä, mitä tapahtuu täällä hyvin eriskummallisessa muumitalossa. Kysymysmerkki selviää seuraavassa osiossa. Laita tänne sisään. Noin. Yes. Okei, elikkä aloitetaan tästä huoneesta. Eli tää setä astuu sisään tästä ovesta. Ja toi setä näyttää hänelle, että joo, tuolla nurkassa on vessanpönttö. Elikkä se vessanpönttö ei nyt näy oikein kameralla, kun se on tuolla siellä sininen vaari siellä. Jes, sitten siirrytään vaikka tähän seuraavaan huoneeseen. Onko kyselytunti myöhemmin vai? No voi kysyä tästä ensin niinku huoneesta. Voi kysyä. No niin, kysymys. Yksi kysymys. Per huone maksimissaan, mielellään ei yhtään. Mä tiedän, että kaikki haluaa tietää jotain näiden tyyppien henkilöllisyyksistä. Mut mä aion kysyä, onko tiedossa tää tapetin suunnittelija? Se on toi Lundby. Aha. Sitten seuraava. Huone. Ei oo mikään Drontti Edvartti tai mikä tällä meren. Ei ollu, vaan se on toi, tossa lukeekin se. Aivan. Jes, sitten tänne. Elikkä tässä ollaan sitten, tässä on ton niiskun uusin kehittelymme. Ja sitten ne kattelee sitä ja tapansa mukaisesti muumipeikkojen pikkumyö on ihan liian lähellä siellä. Törkeästi niin kuin menevät. Vanhemmat pysyy respectfully vähän kauempana ja sitten noi niisku ja sitten niiskun ei tuossa niiskun vieressä, koska se on se veli. Sitten seuraava huone. Täällä on vielä pari, aina kysymys. Joo. Niin pakko varmaan nyt mainita tästä, että esi-isä. No se on siellä kaapin päällä, kun se ei ole laitettu sinne. Tai siis voiko kysyä jatkokysymyksen? Joo. Onko tämä esi-isä jotenkin erityisen kiinnostunut tästä niiskunnuudesta keksin? Ei, se on laitettu sinne kaapin päälle, ettei se hölise turhii. Oh. Sitten voidaankin katsoa vähän tänne näkyy. Mm-hmm. Kurkataan, mikäs siellä on? Joku sormen pää vai? No, katsotaas. Katsotaas tänne päin, tänne seuraavaan huoneeseen. Nyt valaistuu se tila. Katsotaan seuraava. Eikö oven kautta mennä? Ei mennä oven kautta, mennä seuraavaan huoneeseen. Niin siellä on tää rouva, on tosi kiinnostunut tästä keksinnöstä, mutta sitä ei kutsuttu, koska se on tosi ärsyttävä. Sitten siellä on nipsu vahtimassa. Siellä on nipsu vahtimassa noita kolikoita. Nyt ei näy kameralle. Noin nyt näkyy vähän sen. Ja sitten toi on ton nuskomuikkusen koti, jossa on pikkumyy, joka tulee nuskomuikkusen kanssa. Eikö toi ole joku toinen? Se on mymmeli. Niin, mymmeli. Mymmeli ja niisku. Mymmelin sukua mymmeli. Joo. Ja niin sit se unohdettiin vielä näyttää toi. Täällä ihan aluksi oli toi tuutikki ja sitten toi joku nainen, joka on mennyt suimaan. Eli semmonen. Sitten mennään tästä vaan kyläkertaa, luikahdetaan. Onko toivottavaa, jos itse muistan niin kuin vaikka hänen nimensä, niin eikä mainitsisin? Ei tarvitse kertoa. Sitten en muistakaan hänen nimeään, mutta jos niin kuin muistaisin. Joo, sitten täällä on Hosuli ja Viljonkka. Ne on nukkumassa ja sitten Haisuli juoni siinä, että mitä se voisi keksiä niiden päämenoksi. Sitten seuraava huone. Siellä on noi tiikerit ja sitten toi apina. Ja oho, mikä siellä on? Nuuskamuikkusen kaksoisolento. Nurkassa, huoneen nurkassa. No, ei siitä välitetä. Sitten siinä on toi muumipeikko ja muuminiisku. Myöskin rinnakkaisuniversumin jäseniä. Ja sitten, mitä tässä etualalla on, niin käärme jahtaa Miisa kodinhoitajaa. Ja hän on kauhusta kankiana, niin kuin nähdään, että hänellä on kauhu. Oh. Ja sitten seuraava huone. Eli siitä syystä. Joo, Anni, haluatko kysyä jotain? No, onko näillä minkään näköistä yhdistävää tekijää, että nämä kaikki on
A tällä alueella, B tällä koko ylätasantealueella. Onhan tässä on niinku noit viidakkomuumeja, että ne sinne on nyt tullut ne eläimet sinne tilaa ja ainoa, joka tajuaa tilanteen vakavuuden, on tämä Miisa. Seuraava huone. Elikkä tää on keittiö slash, otetaan toi kuppi tosta. Lisä ihmeemassa. Keittiö slash murhahuone. Elikkä nämä lapset on tapettu tänne. No nyt kyllä sydän tippui pistettiin tänne. Pistettiin piiloon, ettei nähdä noita ruumiita. Ja sitten tässä on toi muumitalon kokki tuomassa tarjotin pöytää Surkulle ja Bambille ja ne syö. Ja siinä se ei ole sen enempää. Onko jotain kysyttävää tästä huoneesta? No, tästä kyllä nyt heräs muutamakin kysymys. No? Mitenkäs sen sit kiteyttäisi? Yksi kysymys tässä on. Oho, nyt tuli, no en sanokaan. Hemuli on tappanut. Oh god. Meinisinkin sanoa, että noin. Viljonkan käskystä. Ja Viljonka, joka on täällä. Niin, Viljonka haluaa uuden elämän Hosulin kanssa, eikä enää lapsia, niin se tappoi ne. Tai siis määräsi niiden tapettavan, Hemulin tapettavan ne. Onks kenties tää käärme sit Hemulin kätyrinä? Yrittää pitää se pois niin täältä olla. Epäilevät niin tuomaat. Oho, mitäs nyt tapahtuu? Mitä? Nyt tuot kuuluu jotain kolinaa. Mitäs nyt? Ihan kuin täällä olisi jotain nyt. Mitä täällä? Eikä! Poliisi! Oh my days! Nyt jää varmaan Viljonka kiinni. Katsotaan. Uppis, täällä alkaa maa järisemään. Oho. Katsotaan no niin. Sehän täältä ikkunan kautta, jos sais vähän. Oho, siellä. Se taapertaa. Se taapertaa eteenpäin. Haisuli kattoo ikkunasta niin. Se tönäsi Haisulin. Viljanka! Siinä tuolla on pidätetty. Viljanka! Herätys, Viljanka! Viljanka! Oho, se kaatu sinne. Viljanka! Herätys heti paikalla. Viljanka! Sitten. Mitä? Mitä täällä mesotaan? Herranen aika! Sitten Hosulle on se, että Viljanka, älä nyt! Oho, Viljanka taitaa olla humaltunut. Ja Haisuli tosissaan se knocked out tosta poliisin. Poliisi niinku huomaa, että poliisilla on oikea käsi vähän niinku taskussa, että on ottamassa asetta esiin ja sit mennään, katsotaan mitä täällä on. Tuus kattoo. Jännittyvä kaksin. Tänne kattoo. Kaksin asettelu jää siihen. Tuus tänne kattoo. Pam! Oi, mitä siellä tapahtuu? Mitä siellä tapahtuu? Viljonka. Poliisi ampui Viljonkan. Onko nyt näin vai voimmeko päätellä tilanteesta jotain vielä muuta? Näin kävi. Nyt kävi näin, poliisi sanoo. Onko kenties hän ollut jotenkin? Ei oo. Poliisi teki. Poliisi kävi tekemässä tämmöiseen. Joo. Virkamerkinsä nimissä hän. Sitten valot pois. Ja papeli seis. Nyt loppu. Kat. Noniin, nyt olette varmaan tullut tuolta. Muumitalotarinasta. Mitä tykkäsitte? Eikö se ole aika hyvä? Improvisaatio, teatteri, nukketeatteri, figuuri, cosplay, larppaus. I don't know. Keksikää te. Mut hei, te olette katsoa tämän videon. Mitä tykkäsitte? Niin tältä päivältä varmaan ei sen kummempaa. Nythän on perjantai, joulukuun toinen päivä. Mä lähdin kylpyyn. Kävin vähän tollasen metsävaelluksen tossa vähän noin äsken. Ja jouluvalmistelu jatkokoon. Tykkää tästä videosta. Jos haluat Vlogmas radialla jatkoa. Tai siis me tehdään kuitenkin varmaan. Mut tykkää tästä. Niin sit kaikki muutkin voi nähdä joulukalenteri. Mahdollisimman monta. Ja hei, linkkaa. Tai siis kommentoi. Jos tiedät jotain hyviä Vlogmaseja nyt. Mä en tiedä ketkä silleen. Mä tiedän yhden kuka tekee aina. Ketä mä en nyt katsoa, jos se tekee nytkin. Muuten en oikeastaan osaa sanoa, ketkä tekis niinku nyt tänä vuonna vaikka. Niin please kommentoi. Ja ei tässä muuta tänään. Palataan taas huomenna ehkä. Tai siis, kun tää on mun eka kerta, niin mä en niinku halua asettaa paineet, että mä pystyisin joka päivä laittaa videon. Mutta hei, mä uskoisin, että mä ainakin koitan. Joten kiitos, että oot kattonut tänään. Ja kerron noin kaikki jutut tonne kommentteihin, jos haluat. Jos muistat, tai jos mä muistan, niin kerro, jos haluat. Jos mä muistan, nyt sanoo, mitä ne oli. Eli kerro mielipide tosta Muumitalo-videosta, toisiaan arvostettu. Ja sitten kerro niitä vlogmaseja, jos tiedät. Ja miten sulla menee? Miten sun jouluvalmistelut menee? Aiot sä valmistella vielä jouluun? Nyt on joulukuun tokapasta kuitenkin. Mitä kuuluu? Niin palaillaan.
Nämä on muuten aika hyviä tämmösiä kirsikka... kuivattua kirsikkaa, mikä on niinku suklaalla päällystetty. Kokeillaanko tälleen? Oho! Mä en ikinä saa tota yleensä ekalla. Wow! Okei, mut hyvää joulunerotusta. Hei hei!